sitten seuraava. No niin, moikka vaan tässä kaikille. Se olisi taas valkoinen muumi täällä. Niin... Tänään olisi taas vähän Fortti-video. Mut siis me aloitettiin tänne kesken, mä en tiedä miksi. Niin toi... Niin. Ja muistakaa tilata kanavia videosta, jos mä en sitä vielä sanonut. 24 2 kertaa. Joo. Laidaa. 4 pinkki. Ei kun mä huijasin sua vahingossa. Mä luulin, että mä osuin siihen. Jaa. Ilmas. 40 pinkki, mitä? Chatti, näittekö te? Te näitte chatti. Chatti, te näitte, mikä aimi mulla on tänään, mikä aimi? Mä ammuin sitä kaksi luotia siihen ja se kuoli. Hei, samaten. Hei. Voi vittu! Saaks mä chargen, please? Ok, no mä oon kyllä tää lihompas. Ota, sä saat tän sun ihme havokin. Mulla on jo havokin. Voit sä antaa nipun ammoa? No. Kiitti. Tuo menee. Miss? Crack. Ei oo cracki. Tuo ihan botti, pusketaan toi. Mä menen täältä puolelta. Sen tiimeetti on Oh my tossa. god. Ai saakeli. Sen tiimeetti muuten ampuu kovaa, sen mä vaan sanon. Juu. Eipä mun mennä pitkään. Et se tuli huomattua niinku. Mitä? Että ton tiimeetti ampuu kovaa, niin se tuli ainakin huomattua. Oho, voi vitti. Tiimeetti jäi molemmat. Onks niin mitään parempaa haulikkoa tai jotain tollasta? Siellä oli hunkin rifle. Juu. Okei, chatti, okei. No scope. Chatti, mitä mä tein noille viuille? Ei. Oh my god, chatti. Oho. Ottakaa siitä chatti. No ei vitsi, ootte teki ihan hyvin. Tänne. Ei vitsi, toi lännäs tuohon. Lotleikki ei oo luutattu. Jos mä olisin voittanut, mä kräkkäsin. Voi hitto alue tulee. Onko se landattu? Okei. Mistä sä oot saanut tuon glideri? Ränkkikupista. Saanut 100 pojoa. 50 pojoa. Ei kun 50 juu. No nämä 50. Mut sulla piti olla jotain resbrella. Ei vitsi! Ei vittu! Mulla tuli tällainen lagi näyttöön! Ei. Joo, sus, moikka vaan kaikille.